Moi! Tänään mä kuvaan ehkä hieman huonommalla laadulla ja yksin tällaisen videon, että miten me ruokitaan yö nyt tuolla sen putkessa. Tai mikä ikinä onkaan. Mutta joo, eiköhän vaan aloiteta tää video. Moi hyvä! Tältä tää yön ruokakuppi näyttää nyt. Eli en mä nyt muista kauan tää tällä on ollut, mutta niin kun, aika lailla kaiken se kyllä tosta niin kun syö. Kun tän näköistä se sen ruoka on. Ja tätä me laitetaan aina vaan sellainen suurin piirtein tämmönen kauhallinen tähän päälle. Ja nyt vielä vähän tästä. Eli suurin piirtein ton verran. Ja sit lisäillään näitä kaikkia muut juttuja. Täällä asiassa yleensä oiskin kuivatettua ruisleipää. Sitä on tän verran, kun se on kaikki mennyt, eikä mulla on muistettu laittaa lisää kuivamaan. Joten sitä nyt ollaan ton verran. Sitten on koirannappeja. Näistä se saa noin eläinproteiinit. Näistä me yleensä laitetaan muutama sinne sekaan. Et kyllä se näistä ihan silleen tykkää ja syö. Sitten on kuorittuja auringonkuukausiemeniä. Näitä me laitetaan semmonen tolleen hyppysellinen suurin piirtein. Se on lyönyt täällä vähän sataa. Ja sitten on vielä mantelilastuja, näitä saman verran tolleen noin. Sitten vähän sekoitellaan. Myös tästä äänestä yötietä, että sillä on uutta ruokaa, jos on vaikka toisessa häkissä. Ja sitten annetaan yölle ruoka. Eli tälleen me ruokitaan yö. Sitten totta kai annetaan aina välillä noita tuoreita. Tuo kuppi on niinku aina saastinen, mut joo. Ja sit sillä on näitä keppejä. Ja sit sillä on suolakivi ja sit semmonen herkkukiekko. Mä en tiedä missä se herkkukiekko on. Se on jonnekin se raahannut. Ja sitten aina välillä annetaan herkkuja. Annetaan nytkin joku herkku. Annetaan tällä kertaa vaikka banskuu. Viimeksi me annettiin omppua. Hienosti noitassa. Eli bansku me yleensä, tai muukin herkku. Nyt laitan tän tähän. Tää kuvaus on tosi hieno, kun mä kuvaan tätä aamulla yksin. Ja niin. Joo, anteeksi tästä kuvauksesta, mutta niin. Banaania me ei anneta yleensä ihan hirveänä, koska niin, vaan tällainen joku pikkupalanen. Ja se me yleensä annetaan tästä meidän luokusta. Joka me ollaan tänne tehty. Haluatko tätä? Hentti. Eikä bansku maistu, kato. Hyvä. Ole hyvä. No, saat sen banskusta sitten. Yleensä tulee innokkaasti katsoa tästä luukusta, että mitä tapahtuu. Mutta nyt kun se on saanut uuden ruoan, niin eihän sitä kiinnosta. Mut joo. Joku oli siis pyytänyt, oliko se nyt Hamsu P tätä videota, niin toivottavasti nyt sitten tykkäsit tästä. Ja silleen mä laitan heti uutta ruisleipää kuivumaan ja silleen. Mut joo. Joo, ja mitä sanotaan nytten? Hei hei!